22 päivää Miamiin ja tämä vaihe tuntuu yllättävän vaikealta. Ollaan bikineissä ja pienissä vaatteissa. Mä oon tehnyt pientä resettiä tohon Miami-reissuun varten, koska mä haluan olla elämäni kunnossa, tuntee hyvältä varten, koska mä haluan olla elämäni kunnossa. Mä oon nähnyt vähän enemmän vaivaa siihen, että mä syön terveellisesti. Apua. On oikeasti yllättävän vaikea löytää motivaatioa tälleen, kun ulkona sataa ja on aika pimeetä. Ja se, että sä haluaisit niin kun käydä treenaamassa tosi paljon ja löytää semmoista motivaatiotreeniin, niin se on yllättävän vaikeaa silloin, kun on tämmönen huono sää ja pimeetä. Mä oon nyt siis yrittänyt vähän sen petrata ton urheilun ja ruokavalion kanssa, koska meillä on tulossa reissu Miamiin ja mä haluaisin olla silleen tosi kivassa kunnossa ja löytää silleen semmoista itsevarmuutta siihen, kun pukee taas niin pieniä vaatteita päälle ja laittaa bikinit ja niin. Koitetaan nyt tässä petraa viimeiset 22 päivää. Sen jälkeen niin kun alkaa taas valmistautuminen kesään ja opintojen lopetukset YMS, niin laita kanava seurantaa, jos haluat olla mukana seuraamassa matkaa. Mä en siis oo mikään ammattilainen. Mä en oo siis mikään PT, mulla ei ole minkäännäköistä koulutusta tai urheilutaustaa. Mun poikaystävä kyllä on urheilija. Hän pelaa jääkiekkoa täällä Sveitsissä ammatikseen, joten häneltä mä kyllä silleen saan jonkunlaisia niin kuin hyviä vinkkejä tähän asiaan, että mitä kannattaisi tehdä ja näin, mutta hänkään ei ole mikään silleen ammattilainen, että hänellähän niin kuin tehdään aina kaikki treeniohjelmat, plus kerrotaan, että mitä pitää tehdä ja miten niin kuin näin. Ja se myös tulee vähän niin kuin ehkä hänelle luonnostaan, että hän on aina hyvässä kunnossa. Että se, että hän olisi huonossa kunnossa, niin en tiedä, onko se nähnyt ikinä semmoista päivää. Mutta musta tuntuu siltä, että mun pitää nyt vähän se oikeasti itse petrata, mutta musta tuntuu, että mulla on oikeasti tosi hyvät välineet myös tähän näin, koska mulla löytyy siis kuitenkin erilaisia platformeja, mistä mä pystyn tekemään treenejä, ja mulla löytyy myös oma peloton pyörä täältä näin, joten no excuses oikeasti. Päivän kysymys on siis, että mennäänkö me salille, tehdäänkö me peloton pyörällä, tehdäänkö me jostain appista, ulos me ei mennä, koska siellä sataa, se on varma. Sitten mulla on class passikin, että voimme mennä johonkin tunnillekin. Mutta musta tuntuu, että me voitais mennä salille, mutta tehdään kuitenkin peloton appista joku ohjelma. Että katsotaan, millainen ohjelma tehtäisiin tänään. Joku, jossa käytetään painoja ja kuitenkin sillä, että niin hiki nousee. Niin katsotaan. Mites jos me tehdään niin 30 minuutin treeni? Tämähän kuulostaa hyvältä. Tässä on kaikennäköisiä niin luncheja ja näin. Lisätään tää meidän schedule today tunnin päästä. Okei, nyt meillä on plani. Elikkä tehdään tommonen 30 minuutin glutes and legs strength. Elikkä niin kuin alakropan voimaa. Ja sen jälkeen mä lupaan, että mä teen vielä aerobisen 23 minsaa portaissa. Siinä on aika hyvä setti, mutta sitten mennään valitsemaan vaatteita. Mähän en ole siis vielä kattonut läpi noita mun urheiluvaatteita, niin älkää niin kun arvostelko. Tää näyttää ihan hirveältä. Mä oon päässyt vasta niin tähän asti mun Closet Clean Outissa. Mulla on semmonen sarja tuolla TikTokissa, niin käykää katsomaan TikTokia, jos haluatte päästä siihen mukaan. Mutta tosiaan mä käyn jokaisen rivin läpi ja mä katson, että mitä vaatteita mä laitan myyntiin. Ja muutenkin mulla on semmonen niin kun tosi semmoinen kova halu puhdistaa ympäristöä, missä mä elän. Mutta me ollaan tosiaan päästy vasta niin kuin noin niin kuin tähän asti. Et nämä kaikki on vielä käymättä. Mutta mä oon postaamassa kyllä ihan näillä päivillä niin ton seuraavan videon, niin käykää katsomassa, jos haluatte. Mutta siihen treeniin. Voisin itse asiassa laittaa vaikka tämän Formin asun. Tilasin Formilta tällaisen aivan ihanan treenisetin. Tähän kuuluu tämmönen toppi ja sitten ne housut on ollut justiin pesussa, niin mä käyn hakemassa ne tuolta. Toi mun
Mä jäin just housuja samaan aikaan. Mut siis toi mun Closet Clean Out, niin sehän lähti siis siitä alun perin liikkeelle, että mä olisin tosi paljon halunnut tilata uudet treenivaatteet semmoiselta brändiltä kuin Crop Shop Boutique, CSB. Mutta mulla on niin paljon kaikkia treenivaatteita, että sitten just me puhuttiin Antin kanssa, että no laita niitä sun vanhoi myyntiin, mitä sä et käytä, jotta sitten sulle tulee tilaa uusille. Ja sit kun sä oot niin saanut jotain myytyä, niin sit sä voit ostaa jotain tilalle. Mun pitäisi yhdistää toi sama asia niin kuin kaikkeen muuhunkin, mitä mulla on. Niin kuin ihan ihonhoitoon ja muihinkin vaatteisiin. Et ostaa vasta sen jälkeen, kun on päässyt jostain purkista edes eroon. Et joko käyttänyt sen loppuun tai sitten antanut sen eteenpäin tai muuta, niin ostaa vasta sen jälkeen uutta. Joo, mutta tässä on tää Formin asu ja voin siis oikeasti niin lämmöllä suositella. Tää on mun mielestä ihana, superihana. Mulla on niin tästä tää normaali toppi, joka on mun mielestä sillä aika täydellisen mittainen näiden housujen kanssa. Et tästä ei näy siis napa eikä mitään, et jos se tuntuu inhottavalta. Mut sit mulla on myös semmonen niin treenitoppi itsessään, joka on niin ruskea ja sit se näyttää siltä, että siellä on alla niin valkoinen treenitoppi. Niin se on ihan super ihana kans. Iso suositus tuolle Formille. Siis tää materiaali, mitä ne käyttää näissä, on tosi ihana, kun tää on niin jämäkkää, mut pehmeetä. Ja tää on pysynyt ihan superhyvänä. Plus sit musta on aika kiva, koska näissä ei ole siis saumaa tässä eessä. No ihan sileet tästä näin, niin vähän vaihtelua normaaleihin Lululemoneihin ja Alo-Yoogan legginseihin. Mä oon tässä aamupäivän jutellut aika paljon mun äitin kanssa nyt, kun hän on ottanut kuvia vähän mun vaatteista, että mä saan laitettua niitä Suomessa olevia myös myyntiin. Niin käykää katsomassa mun Tise-profiili ja Vinted-profiili, jos haluatte jotain uusia vaatteita. Mä laitoin sinne justiin Almond & Labelin semmosen neuletakin, joka on ihan superihana. Ja sitten mä laitoin semmosen Parajumppersin parkatakin. Niin esimerkiksi ne on siellä nyt myynnissä. Ja sitten mulla on myös itse asiassa Canada Goosen talvitakki kans. Se Canada Goose on vähän enemmän käytetty, mutta se Parajumpers on ihan kuin uusi. Niin käykää ehdottomasti katsomassa mun profiilista, jos tarvitte lisää lämmintä päälle. Sitten myös yksi semmonen pinkki tohon niin kuin urheiluun, mikä mulla on niin kuin auttanut, että kun mä en tykkää ihan hirveästi niin kuin aerobisista, tai silleen, että mä tykkään käydä juoksemassa, mutta esimerkiksi vaikka kävelyä tai jotain portaiden menemistä niin kuin salilla, niin se on mulla aika tylsää, että jos mulla ei ole mitään tekemistä tai katsottavaa, niin mä oon joko laittanut YouTuben päälle, että jos siinä on vaan semmonen niin kuin paikka puhelimelle, niin mä laitan joko YouTuben tai sitten subscribasin myös Podimoon. Mä en ole ikinä maksanut mistään niin kuin podcast-palvelusta, että mä oon aina kuunnellut Apple Podcastissa, mutta nyt oli Podimolla joku euron kuukausitarjous. Mä nyt testaan, että tuleeko mulla käytettyä sitä, niin mä ajattelin kuunnella Sara Siepin ja Sabrina Särkän, vai onko se Sabina vai Sabrina, en mä tiedä. Kuitenkin Särkän podcastia samalla kun mä menen sitten niihin portaisiin. Ja toivottavasti mä saan sit vähän paremmin niin kun tehtyä ja aika menee nopeammin. Näissä on akkuun, nää näyttää niin kun oranssi, joten ei välttis oo koko treenille, mutta mä laitan tämän podcastin nyt pyöriä, kun mä menen tonne bussiin. Ei, näistä kuulu heti. Näistä kuuluu heti ääni, että näistä on akku loppu. Ja mä sit näitä otan. Onks mulla muita kuulokkeita? Nyt on tehty salitreeni ja mä oon oikeasti niin ylpeä itsestäni, koska mä meinasin lähteä jo aiemmin,
Mutta koska mä olin puhunut täältä, että mä teen 23 minsaa portaita, mä kyllä tein tossa juoksumatolla niin ylämäkikävelyä, mutta mun kaveri laittoi viestiä joskus 10 minuutin kohdalla, että hän on nyt keskustassa. Niin mä oon niin ylpeä, että sit mä sanoin, että mulla menee hetki vielä, että 13 min ja sit mä oon valmis. Niin tein mun treenin loppuun, niin oon tosi ylpeä kyllä. Mut joo, mä tein nyt sen pelotan treenin. Ja oli muuten vaikea, kun mulla oli noi kuulokkeet, jossa on lanka. Ne oli tosi vaikea tehdä. En suosittele. Ja sit mä tein käsiä. Ja sit mä tein vielä ton aerobisen. Niin on kyllä tosi tyytyväinen treeniin. Nyt mä vielä näen mun kaveria tässä keskustassa ja sit mä menen tekemään jotain ruokaa itelle. Tulin justiin Savelta. Mun lounas tänään ei ollut ehkä mikään paras mahdollinen, koska se oli nyt tommonen vähän hätäkeino, että täytyy saada jotain syötävää. Aivan hirveä nälkä. Kello oli jo 3, kello on nyt 5 ja mä oon syönyt vasta lounaan. Että pitäis käydä kohta kaupassa ja tehdä iltaruokaa. Tehdään iltaruoasta jotain vähäsen mielenkiintoisempaa, jotain josta voisi saada ehkä jonkinnäköistä inspistä. Tein just mulle ja Antille kahvit ja sitten mä tein itselle 2 taatelia. Taatelit on oikeasti niin hyviä, siis mä tykkään näistä niin paljon. Ja jos joku sanoo, että ne ei tykkää niistä, niin toivottavasti te olette myös testannut sitä, että laittaa peanut butteria ja sitten pikkusen sormisuolaa. Ihan sairaan hyviä. Niin nautin nämä, jotta saan vähän verensokeria ylös. Ja juodaan kahvit ja lähdetään sen jälkeen käymään ruokakaupassa. Mä kuvaan YouTubeen. Tultiin justiin ruokakaupasta, niin mä ajattelin näyttää, että mitä me ostettiin. Minulla on tomaattikeittoa, ajattelin tehdä tänään. Ja sitten huomenna niin niitä bataattijauhelijapoulia. Mä voin laittaa tähän kuvan. Mut siis siihen tulee pohjalle bataattikuutioita, jotka on niinku airfryerissa paahdettu. Sitten siihen tulee takomaustettua jauhelijaa, avokadoa, raijuustoa ja sitten vähän hunajaa ja chili flakesei päälle. Mutta tänään kun meillä on sitä tomaattikeittoa, niin Antin pitää saada vähän enemmän proteiinia kuin mun. Niin ostettiin sille tämmönen barbecue chicken. Sitten mä ostin aika paljon vadelmia. Mun mielestä tuoreet vadelmat on ihan sairaan hyviä. Etenkin niinku puuroon. Mä rakastan syödä aamupalaksi puuroa, johon laittaa sit päälle noita vadelmia ja peanut butter. So good. Ja tuohon tomaattikeittoon tulee siis kirsikkatomaatteja 650 grammaa, niin ostin 2 pussia näitä. Ja sitten siihen tulee myös normaaleja tomaatteja ja sitten sipulia ja ne paahdetaan kaikki uunissa ja sitten blendataan ja laittaa vähän sen kaurakermaa. Se on ihan superhyvä. Mä voin laittaa linkin vaikka siihen tomaattikeittoon tuohon alas. Sitten mä ostin jauhelihaa sitä bowlia varten huomiseksi. Sitten mä ostain tämmöstä paikallista proteiinipuddingia suklaamaussa. Sitten tätä kaurakermaa ja Antille kastike tohon kanaan. Sitten tähän kananmunia. Sitten paketti normaaleja tomaatteja. Nämä tulee kans siihen, paahdetaan siihen tomaattikeittoon. Sitten Antille baageleita, sitten syödä näitä aamupalaksi. Ja sitten me ollaan katsottu siis illalla mikä sen nimi oli? Stranger Things Netflixistä. Niin me ollaan aina tehnyt näitä jatsi-omenoita. Itse asiassa ne on Pink Lady. Jatsi tai Pink Lady omenoita. Niin kuin, leikattu kuutioita. Niin ne on ihan sika hyviä. Joo, ne on varmaan tällä hetkellä niin kuin kausituotteita. Sitten näitä bataatteja siihen bowliin huomiseksi. Sitten tinkkuu leivän päälle. Ja
Sitten mä ostin vielä vähän kuivahedelmiä. Näissähän on jonkun verran sokeria, mutta mä koen, että ne on kuitenkin silleen terveellisiä, että ne on, niinku tulee, tai niinku ne on hedelmiä. Ja sitten kun katsoo silleen, että nääkin niinku sisältää pelkästään aprikooseja, että ei ole sokeria lisätty näihin. Niin tämmösiä pehmeitä aprikoosia ja sitten mangoa. Ja sitten täällä on vielä tämmönen yksi hoitoaine. Mä käytän tätä aina Noelilla, niin se tuoksuu tosi hyvälle ja sen iho ei myöskään ärsynyt tästä hoitoaineesta. Ja tulee ihan semmonen koukoksen tuoksu sen korvaan. Niin mä tykkään jotenkin, että koira ei saa tuoksua koiralla. Tai semmoselle likaselle. Joo. Mutta tässä oli kaikki, mitä mä ostin nyt tällä kertaa. Ja mä nyt alan tekemään tomaattikeittoa. Mä laitan linkin siihen, niin päästä näkemään sitten. Ja tekemään myös itse kotona. Koska tuolle tomaattikeitolle tosi iso suositus. Se on ihan super hyvä.